Morjens, se on Jomsa täältä Kautokeinosta Paskakönkään kurun läheltä. Itse asiassa oli tossa äsken. Mä oon tullut tänne hakemaan vähän neuvoa näihin meidän omiin kulta-asioihin, koska täällä asuu sellainen tietäjä, shamaan voisiko sanoa jopa, joka erikoisalaan kullanhuuhdonta ja kullankaivua. Se on täällä keskellä mettää tämmönen epämääräinen, no aika iso mökki tää on, mutta koputetaan. Ei. No, mennään sisään kuitenkin. Tälleen töykeästi, jos me pääsen tästä. Tämähän on kohta urbanexia tämä. Hallo? Onks täällä ketään? Ei täällä saa kuvata. Ai, okei. Me kuulin, että tässä pystyt auttamaan tämmöisessä kultakuume-ongelmassa. Pitääkö paikkansa? Matka on pitkä, mutta matka kultamaille voi olla joskus lyhyempikin. Ehkä kultakuumeesi ei johdukaan kullasta. Rassaville tässä ja tänäänhän lähdetään kesän ensimmäiselle kullanhuuhdontareissulle ja suuntanahan Rautakuru Naruskalla. Missä se on? Niin, Rautakuru, se on hyvä kysymys. Sehän on siis Sallassa, eli ihan saakelin kaukana. Mitä se näyttikään meillä äsken? Ajoaikaa on? Vajaa 10 tuntia. Ilman taukoja. Kyllä tässä koko päivä saadaan ajella. About 800 kilossa. Mutta eihän meillä ole mitään tarvetta varmaan niille tauolle tälle juhannuksen jälkeen. Tässä vieressä istuu Kaima Ville, tunnetaan myös nimellä Pipe. Ja takapenkillä on Tenho, joka tunnetaan nimellä Tenu. Eli Pipe ja Tenu on tällä reissulla mukana. Ja tiedä, vaikka tulee tulevaisuudessakin. Katsotaan. Tää oikeastaan tää ensimmäinen reissuhan kertoo aika pitkälti, mikä se fiilis on. Se riippuu, onko se 10 kiloa se tavoite nyt tästä kultaa vai? Niin, mikä se tavoite oikein on? Mulla on nähdä ainakin yksi sellainen pikkuinen hippu siellä Vaskoolassa. Minkä kokoinen se pikkuinen hippu piti olla? Sellainen, että sen silmällä ei rootti. No onks teille muuten ihan nyt niinku tuttu toi Jomsan YouTube-kanava? Pakotit kattoo silloin kerran, niin kävi vilkaisemassa. Mä ajattelin tässä ihan alkuun semmoisen kysyä, että kun me ollaan kaikki oikeastaan, niin ollaan keskusteltu tuossa, valmisteltu tähän matkaan ja keskusteltu mitä kaikkea tarvii olla matkassa, mutta musta on aina niin matkan alussa on parasta se, että kun tulee se hetki, jolloin tajuaa, että jotakin on ihan takuvarmasti unohtunut pois matkasta tai ei ole vielä tullut ostettua, niin mitäs teillä on semmoisia tavaroita? Alkossa pitää käydä. Hyttysmyrkky. Oli puhe eilen tosta, että jostain sitä mulla on tuubi mukana kyllä. Joo, mä sama mitä Tenho sanoi tossa, että semmonen pikkupullo konjakkia pitää hakea ihan sen takia, että jos ja kun löytyy kultaa, niin sitten voi ottaa ihan pienet siinä. Ja sama täällä myös, että hyttysmyrkky kyllä ei ole matkassa. 17,5 näyttää auton mittari lämmin. Jano. Olisiko siellä mitään siellä takana? Jep, katsotaan. Oli tossa tommonen. Ei voi. Kuinkahan pitkälle tuolla laatikolla pärjää? Riittääköhän se 10 tuntia? Oli sitä alkosta puhetta tuossa aikaisemmin jo niin. Voitko Tenho esittää se saman kysymyksen uudestaan, mitä just äsken kysyit? Niin, että miten siinä kohtaa sitten niin menetellään, kun eittämättähän tässä käy niin, että jompikumpi meistä ammattilaisista niin kaivaa sieltä vähintään se 1 kilokokoisen kimpaleen, niin miten se omistajuussuhde sitten menee siinä? No minähän se omistan. Ja sitten löytäjälle saa semmosen kipsivaloksi keltaisen. Eikö se ole aika hyvä? Joo, kuulostaa
kuulostaa tosi reilulta Kyllä se peliltä. mieltä, joo, kyllä se varmasti tuntuu hyvältä. Niin ja saa sitä niinku hyvää mieltä, kun saa niinku oikeesti, jos niinku kilosen köntin löytää, se on kuitenkin Suomen ennätys. Niin kyllähän sitä varmaan niinku, joku niinku nimi lehteen voisi silleen tulla. Voisi laittaa niinku vaikka jos niinku Teikäläinen tai Ville joten laittaa silleen sulkuihin sitten niinku, että Oli mukana. Niin, Auton kuljettaja. Auton kuljettaja. Mut siis kilohan kultaa, niin sehän on niinku fyysisesti aika pieni. Niin sehän saattaa olla, että se vaan menee taskuun. Sekin on mahdollista jo. Yleensähän niin just käy silleen, niin, että varsinkin mitä itsekin kokemus tuolla Lemmenjoella, kun se Samulin valtauksella on ollut, niin itse on sujattanut yleensä alle kilon köntit on sujatellut taskuun siinä ja sitten yli kilon, niin niitä sitten vasta niin kuin, aletaan sitten niin kuin laskemaan. Joo, niin. joo. Näin se yleensä on mennyt. Mutta ei sellainen niin se kummelin kultakuumisen, että on 4 kiloa käynyt sapettamassa. Mitä sä saatana 16 kuvailet siinä? Mistä tietää, että ollaan Lapissa? Siitä, että on jonoja. En väitä. on nää itepäisiä kyllä. Oh. Pippe, No, kerros, mikä ihme sä sai sut niin lähtemään mukaan tänne kullankaivuun hommiin Naruskalle? no joku sen vuoden haaveilu, että olisi ihan kivaa ja sit joskus vinkkasit noista Jomsan videoista ja sit niitä tuli katsottua ja ei se nyt ainakaan sit se innostus siihen päästä kokeilemaan joskus sitä kullankaivuun hommaa, niin laantunut niiden videoiden myötä ja sit tuli sun kai puheeksi ja sit se ajatus lähti, että nyt lähdetään, niin lähdettiin. Sama kysymys. Ja hullu. No se tiedetään kyllä. En tiedä. En ole, tähän ikään mennessä ei ole kesällä tullut käyty pohjoisessa, niin mielenkiinnosta katsomaan, että miltä tämä kesällä vaikuttaa ja näyttää. No niin, että se olisi niinku ensimmäinen leki takana. Ei olla vielä Kiepille asti päästy, mutta melkein ollaan jo Arton pihassa ja ollaan Saijassa. Niin joko alkaa olemaan niinku kankku puutunut. Ei tunnu missään. No, eihän tässä vasta olla tultu kun karvan vajaa 12 tuntia. Mihin sä oot matkalla? Meitä mennä Suoltijoen yli. Oota se puussa kiinni, niin ähän sä olet pokaa menneet. Oliko ne yhtä taitavia ennen vanhaa ne tukkien päällä hyppivät heput? On se kun kaselli tulisi. Joo, tää on muuten helvetin hyvä. Totta kai se joutut ite laittaa. Tässä vaiheessa on ihan hyvä niin kuvata ja todeta, että ei muuten kastuttu. Älä kuva huomenna. Joo. Terveisiä Jomsalle, että vielä tähän mennessä se on ainut, joka tässä on kastunut. Äijä maalailee niinku ihan huolelle piruseinille. En, kun siis se, että minähän niinku toivon sitä, että me selviämme tästä kuivin jaloin yli. Sehän oli mallisuoritus. Jotta mä kuvasin tätä tipahtaa. Totta kai. Silloin kun ei kuvaa, niin silloin tipahtaa. Mutta kun kuvaa, niin ei Ota Pipe! Ota se verkko pois, niin näet paremmin. No niin, kannatti taas kuvata, niin selvisi kuivin jalo. Hyvä. Joo, no niin, eli nyt on Kieppiin päästy ja saatu vähän saunomassakin käytyä ja makkarat paistettua ja olisi syytä katsoa vähän, että mitäs tässä puuhaillaan tämän viikon aikana. Ja tässä näkyy nyt tää kartta, tässä punaisella näkyy tämä meidän valtausalue mikä on ja tuossa aalla merkitty tuo punainen vio, niin se on se, missä nyt on kaivettu niin sanottu pääkaivanto, mikä on tehty siellä. Ja
Meillä olisi tarkoitus tällä viikolla tehdä sillä tavalla, että huomenna niin keskitytään alueisiin D, E ja F, mikä on tää rinne täällä. Ja tehdään niihin koemonttuja. Jakaudutaan silleen 2 porukkaan ja kaiveskellaan sieltä niinku sitten näytteitä ja käydään huuhtomassa ja katsotaan, että miten niistä kultaa sitten mahdollisesti tulisi. Niin siis kuinka monta kiloa kultaa? Nimenomaan näin, joo. Ja sitten toisena päivänä niin mentäis tuohon alueelle B, mikä näkyy sinisellä tossa, noin. Niin kaivetaan siitä koko porukalla semmonen uomasuuntainen kaivanto ja semmonen, no katsotaan minkä kokoneista tulee, mutta katsotaan sitten, että onko siinä uoman keskellä minkä verran sitten, tai löytyykö sitä yhtään mitään. Ja sitten 3. kaivuupäivänä niin mennään tänne alueelle C, mikä on tossa noin, ja tehdään sinne taas koekaivauksia. Ja sitten meidän haluaisi, että käydään koittamassa vielä täällä tämän meidän alueen tässä ulkopuolella, käydään tuolla koittamassa myös sitten, että olisiko siellä mitään semmoista potentiaalista paikkaa. Ja sitten jos nyt tulee jotakin muuta, mihin satutaan menemään, niin onhan täällä näitä hyviä paikkoja ympäri ämpäri, mitä me voidaan käydä sitten koittamassa kyllä. Että Miten jos ihan tästä vaikka tulisi kaivamassa? No joo, no tää Siihen sisälle. joo, tää on sinänsä, no huomenna näet kun pääset tänne, että kun tää on sitten niinku tämmöstä niinku kivikkoa joka paikassa täällä, niin semmosia niinku puolen ihmisen kokoista murkulaa, niin niitä on vähän hankala sitten oikein sitten siirrellä siellä. Me tuossa purettiin Arto katsoa autoa, kun vietiin mun kamaa, niin kysyin, että nyt tulee tämmönen tyhmä kysymys amatööriltä, että minkä takia meillä on tää lompakkotalja mukana. Ja sitten välähti mieleen, että mitä saattaa olla sen takia, että saadaan väännettyä niitä isoja kiviä sieltä irti. Joo. Tunnetaan myös nimellä Majamoto. Joo. Mutta tämmönen olisi meidän suunnitelma ja suunnitelmasta tuppaa aina luonnollisestikin muuttumaan. Mutta onnistumaan. Eli tehdään sen tilanteen mukaan sitten. Tilanteen mukaan mennään. En ihan osannut odottaa tätä, mutta ei tämä kultakuume nyt hirveästi helpottaa. Ehkä lisää juomaa. Aarre löytyy joskus jo matkalla. Eikä välttämättä tarvitse mennä edes niin kauas. Me päästään perille nopeammin sinne aarteelle, kun siihen tilaat tämän kanavan tosta alta. Ja paina peukkua.